Mä en tiedä, onko se naisten ongelma erityisesti, mutta mulla on ainakin itsellä joskus ollut sellainen, että tulee, että jollain tavalla, jos työt ei ole tehty valmiiksi, niin tulee huono omatunto, jos ottaa vapaa-aikaa. Ja sitten kun se työ on tosi kiireistä, niin eihän sitä päivää koskaan tule, että ne työt olisi valmiina. No, työpaikalla yleensä niin työpäivä alkaa sillä, että mä katson mun kalenterin. Se on oikeastaan se ensimmäinen asia, että mä varmistan, että mä olen niin kuin itse perillä siitä, että mitä sen päivän aikana pitäisi saada aikaa ja vähän näitä liikkumisia, että mä tiedän kuin pitkiä palavereja. Keskityn siihen, että mä pysyn sitten sen päivän aikatauluissa. No, mulla on semmoinen aika hyvin strukturoitu mun kalenteri tällä hetkellä, että mulla on yleensä, niin mä oon päättänyt, että mä pidän sen aamulla niin 8-9, niin mulla on semmoinen tunti, jolloin mulla ei ole kokouksia pääsääntöisesti. Et kriisit on tietenkin sitten eri asia, että jos tulee joku tärkeä asia, niin se menee ohi tämän, mutta yleensä tunti aamulla niin sitä suunnittelua ja sitten 9 ja 5 välillä kokoukset. Ja sitten taas 5 jälkeen niin kuin sellainen määrä omaa työaikaa, kun tuntuu tarpeelliselta. Joo, mulla on siis kalenteri on niin kuin suunniteltu monta kuukautta etukäteen. Et itse asiassa vähän niin kuin tuntuu, että liiankin aikaisin niin kuin lyöty aika paljon lukkoon. Se on vähän aina sen kanssa tasapainottelua, että se priorisointi on aina vaikeampaa sit sen jälkeen, kun on jo luvannut johonkin mennä. Sekin on semmoinen, että niinku mahdollisuuksien rajoissa, että siis tavoite on kuitenkin se, että kokousten välillä esimerkiksi olisi noin 1,5 tuntia, koska se usein tarvitaan niinku siihen henkiseen niinku siirtymiseen, että jos kaikki kokoukset on toisissaan kiinni, niin silloin ei ehdi niinku henkisesti siirtyä. Mutta ei se ole aina mahdollista, mutta se on se, että tässä on vähän tavallaan tavoite on se, että taukoja olisi, mutta sitten aina niitä ei ole. Ja silloin varmaan on sitten just niitä päiviä, jolloin 5 miettii, että nyt oli liian kiire päivä. Se on vähän haasteellista, mutta sanotaan näin, että yksi tapa, siis siinä on muutamia semmoisia helppoja tapoja, joista yksi on matkustaminen. Eli silloin kun istun lentokoneessa, niin en yleensä ota mitään operatiivista hommaa mukaan, vaan silloin niin kuin vapautan aikaa siihen, että aivot saa tehdä sitä omaa hommaansa. Ja usein se päätyy siihen, että mä sit otan sen muistikirjan esiin ja rupeaa niin kuin syntyy ideoita. Et kyllä se niin kuin huomaa, että se vapaan ajatteluaika on niin vähäinen, että sit kun sitä on, niin jotenkin niin kuin ideoita rupeaa pulppuamaan päästä ihan. Sitten mä pidän lomat, eli ne lomaajat itse asiassa on, niinku, että mulle on lomaa myös se, että mulla on aikaa ajatella. Eli mulla on semmoista niinku, ei kokouksiin sidottua aikaa. Oi siis nämä kohtaamiset, eli siis tavallaan se, että kun kaikki sanoo, että kokousrumba on kauhea, niin mulla se on kyllä semmoinen se interaktio niin kuin ihmisten kanssa ja semmoinen, niin kuin, että kun on hyvä kokous, niin tavallaan sitä on aika onnellinen sen jälkeen, että niin kuin asiat onnistuu niin kuin viemään asioita eteenpäin yhdessä sen tiimin kanssa, niin ne on niin kuin, ne innostaa tosi paljon. Että se hyvien niin kuin saavutusten toteutuminen ja sitten tietysti se, että niin kuin syntyy uusia ideoita, joista niin kuin yhtäkkiä huomaa, että toi on asia, jota me ollaan vielä ajateltu ja joka kuitenkin voisi olla meille tärkeä, että semmoinen niin kuin uusien asioiden löytäminen, niin se on hirveän innostavaa. Esimerkiksi se, että on onnistunut pitämään nämä aikataulut, niin se on jo yksi tosi hyvä juttu, että jos on niin kuin suunnitellut johonkin 1,5 tunnin tauon, niin kuin ei lipsu, että tavallaan ei ajattele niin, että kun mulla on se tauko siellä, niin nyt voi venyttää tähän, voi ajaa kokouksen vähän yli. Todella pitää kiinni siitä, että tälle kokoukselle oli tunti ja sen jälkeen on 1,5 tuntia taukoa ja sitten on vasta seuraava kokous. Jotenkin pysyy niissä omissa suunnitelmissa. Sitten tietenkin se, että on ne onnistuneet kokoukset, eli että tavallaan niin kuin ne asiat, mitä on lähtenyt siinä päivänä toteuttamaan, niin on tyytyväinen siihen tulokseen, mikä siitä tuli. Kokouksia on valmistauduttu kunnolla ja niissä on hyvä henki ja ihmiset on positiivisella mielellä ja sieltä tulee päätöksiä ja ihmiset lähtee niin kuin energisoituneena eteenpäin siitä, niin semmoinen positiivinen niin kuin tekemisen meininki, semmoinen henki ja semmoinen tietynlainen rauha, kun on päivässä, niin se on se täydellinen päivä.
Siis kyllä se niin kuin, tämä tematiikka liittyy siihen niin kuin aikatauluista kiinni pitämiseen ja ehkä niin kuin just sen asian ymmärtäminen, että kun on niin kuin paine ajankäytölle kasvaa, niin et pitää niin kuin huolehtia siitä, että sitä omaa aikaa jää. Et se on ehkä ollut se kaikkein isoin. Et senhän niin kuin teoreettisesti kaikki ymmärtää, että näin se on, mutta se on aika helppo joutua siihen tavallaan semmoiseen ansaan, että on niin paljon asioita, että luulee, että on tehokkaampi, kun tekee niitä niin kuin yksi kerrallaan vaan koko ajan pois. Ja sitten ei niin kuin ymmärrä sitä palautumisen tärkeyttä ja sen oman ajan tärkeyttä ja ajattelemisen ajan tärkeyttä. Että se on ehkä se, että mä oon oppinut organisoimaan mun työajan sillä tavalla, että, niin kuin, että mä jaksan sen oman itse suunnittelemani kalenterin toteuttaa.